Moi ja tervetuloa katsomaan tätä noin vuosittaista Q&A eli kysymyksiä ja vastauksia videota. Tällä kertaa mä kysyin ihan tuolla YouTuben yhteisövälilehdellä postauksissa teiltä kysymyksiä ja sitten myös Instagramissa. Ja mä oon taas kirjoittanut ne tänne mun puhelimeen, eli mä täältä luen sitten näitä kysymyksiä ja vastaan näistä mukaan. Ja yritin vähän jaotella näitä silleen, että eikä tulisi silleen kepparien tekemiseen liittyen kysymyksiä. Sitten tulisi vähän muita kepparikysymyksiä. Sitten on muutama ihan YouTubeen ja muihin tällaisiin someihin, nettisivuihin liittyen. Ja sitten viimeisenä tulisi ihan muihin aiheisiin, eli lähinnä muuhun liittyviä kysymyksiä. Ja aika paljon tuli sellaisia samoja kysymyksiä useammalta eri ihmiseltä, niin mä sitten yhdistelin niitä tavallaan yhdeksi kysymykseksi tai samaan kohtaan. Ja vähän keppariaiheista taustaa meillä on tänään täällä nämä tammikuun myyntihevoset. Eli ne on vielä vähän keskeneräiset, puuttuu vielä silmät, sieräimet ja sit jos mä teen jotain tummeluksia tai pinkkiä turpaa, niin... Eli ne on tosiaan tammikuun myyntihevat. Ja kun julkaisen tämän videon, niin ne on tullut jo myyntiin. Mutta joo, tosiaan lähdetään nyt vastailemaan, eli aloitetaan näistä keppareiden tekemiseen liittyvistä kysymyksistä. Ja ensimmäisenä kysymyksenä on, että teetkö työksesi keppareita? Ja periaatteessa joo, mulla ei ole vielä keppariyritystä, eli periaatteessa lain mukaan tää ei ole mun työpaikka, mutta kuitenkin tää on mun päätienesti ollut jo useamman vuoden. Ja tarkoituksena on jossain kohtaa perustaa yritys sitten, kun se tulee järkevämmäksi. Joten mennään tällä ei vielä ilman firmaa, mutta Share Hobby Horses on kuitenkin sanoisin mun päätyö. Mähän on vielä osa-aikainen opiskelija tällä hetkellä, että mulla on se opinnäytetyö vielä työn alla. Mutta ihan pääasia, mitä päivittäin teen, on nimenomaan nämä kepparityöt. Toinen kysymys on, että kauanko oot tehnyt keppihevosia? Mä oon tehnyt keppareita sille suht aktiivisesti vuodesta 2013 lähtien. Ja sitten tilareita mä aloitin tekemään 2015, mutta ihan ensimmäinen keppari tehtiin silloin äidin kanssa vuonna 2005. Tosiaan ennen 2013 ei ollut sellaista, että aktiivisesti tein, joita lähinnä tein sukkaheppoja ja sitten ihan jotain satunnaisia. Montako kepparia oot tehnyt? Alusta asti mä oon tehnyt itse 493 heppaa. Montako heppaa teet joka vuosi keskimäärin? Viime vuodet keskiarvo on ollut noin 35-40 kepparia per vuosi. Ennen tuli tehtyä paljon enemmän, että oli jotain 6-70. Ja sitten oli tuossa yksi vuosi, että mä tein vain joku 21, mutta keskimäärin tällä hetkellä 35-40. Montako kepparia teit viime vuonna, eli vuonna 2023? Ja mä tein 38 kepparia plus sitten 5 tällaista kunnostusprojektia. Mikä on sun lemppari viime vuonna tehdyistä hepoista? Niin, mä laitan tähän näytekuvan. Se on tammikuun vaaleanruskeasta karvakankaasta tehty valkopäinen heppa. Ja sillä oli sellaista pientä kirjavuutta lähinnä tuolla kaulan yläosassa. Siellä oli muun muassa sellainen sydämenmallinen pieni merkki siellä, niin se on viime vuonna tehdystä hepoista ehkä sellainen lemppari. Miten voi tilata tilaushevosen? Niin tilaushevosen voi tilata joko sähköpostiin tai sitten Instagramin kautta. Eli kun menette mun tilaussivuille, laitan linkin tonne videon kuvaukseen, mutta siis vaikka googlaamalla Share Hobby Horses, niin sieltä menette info plus tilaaminen kohtaan. Siellä on kaikki info, että miten sä tilaat sen hepan ja sitten siellä on se tilauskaavake, johon siis sä saat päättää hevosen kankaan ja langan sun muut merkit. Niin lähetät sen tilauskaavakkeen joko mulle sähköpostiin tai sitten Instagramiin Share Hobby Horses. Eli tosiaan tollei toimii sitten tilaaminen. Mikä on mun inhokkihevonen tai vähiten suosikki, minkä mä oon koskaan tehnyt? Ja mihin keppihevoseen olet eniten tyytyväinen tai mikä on sun lemppari tilariheppa? Nyt heititte hyvän kysymyksen, koska tosiaan niitä heppoja on tullut tehtyä lähestulkoon 500. Jos nyt pitää tilareista ja myytävistä sanoa inhokki ja lemppari, ei mulla oo sellaista mitään inhokkia, että mä olisin inhonnut sitä, mutta sitten vähiten lemppari. Voin vähän selailla tuolta kuvia ja katsoa, että millaisia myytäviä tilareita mä oon tehnyt. Ja sitten laitan tähän kuvan, jos siellä on joku sellainen, mistä mä oikeastaan tykkään yhtään. Ja sitten lemppari. No, lemppareita on aika monta. Voin laittaa tähän joitain esimerkkejä. Tietysti nyt uusimmat hepat on lähinnä sellaisia, joihin on eniten tyytyväinen, kun on käsiala tietysti kehittynyt. Ja ne on sellaisia vähän paremman näköisiä, mitä vanhat hepat. Mutta en tosiaankaan osaa sanoa vain sellaista yhtä lempparia tai mihin olisin tyytyväisin, joten laitan tähän useammasta nyt kuvat. Ja sitten jos puhutaan
hepoista, mitä mä oon itselle tehnyt, niin vähiten tyytyväinen on tietysti ollut Nicrum Magisteriin. Mulla on siitä tallella enää vain yksi kuva. Se on todella huono kuva, että pahoittelut siitä, mutta tällainen kaksipalainen, aivan hirvittävä hevonen. Mä jostain syystä tein sille myös suun, ja mä en laittanut sinne suuhun niinku erillistä keskipalaa, niin on tuollainen tosi suippo. Tää näyttää vähän niinku joltain dinosaurukselta lähinnä. Jotta se on semmonen oikeastaan kaikkien aikojen inhokki heppa, mitä mä oon ikinä tehnyt, ja se tosiaan oli mun niin kuin oma heppa silloin. Ja no, lemppariheppa, mitä mä oon tehnyt, niin jupi. Se ei ole sitä vielä mihinkään muuttunut. Seuraavaksi on tämä hyvin yleinen kysymys, eli mistä tykkäät eniten ja vähiten keppihevosen tekemisessä. Tällä hetkellä ehkä niin kuin lempparivaihe on harjan tekeminen, ja inhokkivaihe on edelleen silmien ja sierainten tekeminen, ja niin kuin varsinkin niiden leikkaaminen. Se on edelleen sellainen, että mä en niinku oikein ikinä mennä löytää siihen motivaatiota, vaikka se on niinku loppupeleissä sellainen hyvin simppeli, yksinkertainen vaihe kepparin tekemisessä. Sitten vähän laajempi kysymys, eli mistä ostan mun tilaus- ja myyntikankaat ja sitten mistä ostan mun varusteiden tekotarvikkeet. Tässä on nyt aika tuoreeltaan vielä muistissa, kun olen tässä niin kuin alkuvuodesta täydentänyt noita mun varastoja. Niin varusteiden tekotarvikkeita olen nyt viimeksi ostanut esimerkiksi Antassusta, Karnaluksista. Sitten on ihan näitä eri keppihevoskauppoja, joista olen ostanut. Ja niin kuin heppakankaita en ole vielä ostanut, mutta niitä on tarkoitus ostaa sitten etsi.comista, eli esimerkiksi Velboa. No toki sitten niin kuin fleecet ylipäätään ostan Ahkera-Liisasta tai sitten Eurokankaasta ja Tukikankaan samoin. Ja tekonahkat ostin itse asiassa yhdeltä toiselta harrastajalta tässä ja sitten Eurokankaasta Ahkera-Liisasta kanssa. Mutta joo, aika paljon menee niin kuin netistä tilaamiseen ja se on hyvä, kun pitää oikeasti tilata niin kuin jostain 10 eri paikasta niitä tuotteita, että niin kuin saa yhdestä paikasta vaan kaikkia. Jotta mullekin on tässä niin kuin tullut varmaan 15 eri paikasta pakettia tässä niin kuin muutaman viikon aikana. Ja tää onkin yksi syy, jotta miksi mä kerään mahdollisimman laajan valikoiman sinne niin kuin mun myyntisivuille, joka tosiaan löytyy sieltä Sierra Hobby Horses-osoitteesta. Eli siellä on mahdollisimman laaja valikoima sitten ihan niin kuin keppareiden tekemiseen ja myös varusteiden tekemiseen kaikkia materiaaleja. Kuinka monta tilausheppaa voit ottaa per kuukausi? No, mä voin ottaa niin monta tilaria kuin tulee. Toki jos nyt ajatellaan, että tulisi joku yhtäkkiä 20 tilausheppaa kuukaudessa, niin ehkä se 20 olisi sellainen ihan maksimi, mutta niin ei ole vielä ikinä käynyt. Ja mullahan ei ole tällä hetkellä sellaista jonotusperiaatetta ollenkaan käytössä, jotta mä teen niin kuin ensimmäisenä ne tilaukset, jotka on tullut ensimmäisenä, ja sitten vasta niin kuin viimeisenä tulleet tilaukset viimeisenä. Ei ole sellaista, että otan vain 3 henkilöä jonoon tai 5 henkilöä, vaan se on sellainen, että otan koko ajan tilauksia vastaan. Mistä sait idean alkaa tekemään kunnostusprojekteja? Ja mä en oikeastaan muista, että mistä mä sain idean. Olisiko ollut niin, että joku mun seuraaja tuli niin kun kauppaamaan mulle jotain sen tosi vanhaa, vähän rikkinäistä heppaa, joka oli niin kaappiponina. Ja se oli niin kuin, että hän olisi heittänyt sen roskiin, mutta se ei halunnut heittää sitä roskiin, niin sit se antoi sen mulle niin kuin ilmaiseksi. Ja sit mä mietin, että mitäs mä teen sille hepalle. Se oli niin kuin sille ihan ok näköinen kuitenkin. Yksi vaihtoehto olisi ollut, että mä olisin niin kuin purkanut sen koko hepan ja tavallaan käyttänyt sen kankaan niin kuin uuteen hevoseen. Mutta se oli semmonen mun mielestä ihan hyvän näköinen heppa. Niin sit mä päätin vaan, että mä niinku kunnostan sen, että mä korjailen reiät ja tein muistaakseni uudet korvat ja korjasin harjaa tai vaihdoin harjan ja muita tällaisia korjauksia tein tosiaan siihen heppaan. Ja siitä sitten jäikin sellainen. Ja sitten myös itse olen jonkun verran ostanut tosi halpoja vanhoja heppoja, jotka näkee, että niissä on niinku korvat irti tai silmät irti tai jotain tällaista ihan selkeää, että pitää niinku korjata, ettei se ole enää niinku uudenveroinen heppa. Niin saatan sitten ostaa sellaisia ja sitten tosiaan korjailen niitä. Koska mun mielestä se on hirveätä tuhlausta, jos joku tekee silleen, että se vaan heittää hepan roskiin. Joten tällä ei anna niille niinku uuden elämän ja lisää niiden käyttövuosia sitten. Teetkö mieluummin hevosia vai poneja? Eli tässä varmaan tarkoitetaan, teenkö mieluummin niitä NS-normikokoisia vai sitten niinku näitä pikkuponi kautta varsakokoisia. Ja mä teen ihan niinku yhtä mielellään molempia. Välillä on toki ihan mukavaa vaihtelua tehdä näitä niinku pikkuponeja, kun varsinkin tilarit on usein niinku normaalikokoisia, mutta sekin vaihtelee tosi paljon. Jos mä oon tehnyt monta niinku isoa heppaa peräkkäin, niin sit haluan vaihtelua, että haluan tehdä poneja siihen väliin. Mutta ei oo niinku, että kumpaa tekisin mieluummin. Lempi Velboa. Itse käsittäisin, että tässä kysytään, että tykkäänkö niinku pitkänukkaisesta vai lyhytnukkaisesta Velboasta, koska Velboa on kahta erilaista. On sellaista, jossa on pidempi karva, noin 4 milliä yleensä, ja sitten lyhyempi karva, eli 2,5 milliä. Itsehän en hirveästi ole ikinä Velboasta tykännyt niinku kankaana, jotta mulla ei ole varmaan ikinä ollut niinku Velboa-hevosta itsellä, jotta mä en itselle tykkäisi silleen Velboa-hevosesta. Mutta toki se on ihan nätti, kiva kangas. Vähän hankala sanoa. Ehkä ulkonäöllisesti pitkänukkainen Velboa, mutta sitten taas ehkä lyhytnukkainen Velboa on kivempi niin kun mä teen hevosia.
mutta ei siinä ole silleen hirveätä eroa. Minkä ikäisenä olet aloittanut tekemään keppareita? Ja silloin aktiivisesti, kun aloin 2013 tekemään, niin mä olin silloin 14-vuotias. Toki olen ennen sitä joitain yksilöitä tehnyt. Ja seuraava kysymys oli, että minkä ikäisenä olet aloittanut tekemään tilareita? Niin, tilareita olen aloittanut tekemään 16-vuotiaana. Onko sulla mennyt pilalle mikään tilari? En tiedä, voiko sanoa, että silleen niin kuin kunnolla pilalle, mutta toki nyt on joitain yksilöitä, varsinkin alkuaikoina, että niistä tuli vähän, tiettäkö, vinoja, jotka pää pikkusen sojotti eri suuntaan tai suu oli vino. Niin noin nyt sanoisin, että koko heppa meni silleen pilalle. Toki näitä pikkujuttuja, ehkä lähinnä myyntihepoissa, että oon tehnyt niinku tummennuksia, on koittanut vaikka uutta tussia, niin sit siitä onkin tullut niinku liian tumma tai liian isot. Ja semmonen niinku pieni, ei se nyt pilalle ole mennyt, mutta semmonen, että voisi näyttää paremmalta. Sitten oli aika monta tällaista samankaltaista kysymystä, jotka mä listasin tähän niinku yhteen kohtaan. Eli ootko koskaan unohtanut tilausta? Tai onko koskaan unohtanut mitään tilauksesta? Onko sulle tultu valittamaan sun tilauksesta, vaikka se on ollut sellainen, mitä pyydettiin? En ole silleen koskaan unohtanut mitään tilausta, jotta olisi niinku kokonaan unohtanut tehdä tai lähettää. En ole unohtanut. Ja onko koskaan unohtanut mitään tilauksesta? Niin varmaan pari kertaa on ollut, varsinkin näiden materiaalitilausten kanssa, kun on ostettu monta eri juttua, niin sit sieltä onkin joku yksi pieni jäänytkin välistä, vaikka mä yritän tosi monta kertaa aina lukea sen tilauksen ja kirjoitan ylös ja sit ennen lähetystä vielä koitan tarkistaa, että onko siinä nyt kaikki, mitä se halusi niin ostaa. Mutta yleensä näin, kun mä oon unohtanut sieltä jotain, niin mä oon myös unohtanut laskuttaa sen, että tavallaan se on siitä niin ensimmäisestä viestistä mennyt sitten ohi, tai varsinkin jos on tavallaan se ostoslista tullut niin monessa eri osassa, niin sit sieltä on saattanut mennä ohi, jotta yleensä se menee heti siinä tavallaan alussa ohi, että mä en edes niin laskuta siitä. Jotta se olisi pahempi, jos mä oon niin laskuttanut siitä ja sitten on unohtanut sen niin maksetun tuotteen lähettää. Jotta sellaista ei ole mun muistaakseni ainakaan vielä käynyt. Sitten onko tultu valittamaan tilauksesta, niin ei muistaakseni. Toki nyt on tultu sanomaan, että jos on unohtanut jotain tai niinku tällaista, mutta ei ole silleen valitettu. Miten kehitit kautta teit sun kaavan? Mulla löytyy tästä tutoriaali, mä linkkaan sen tuohon videon ylös nyt ja myös tonne videon alle. Niin ihan ensimmäisen kaavan mä oon kehittänyt sillä, että mä oon kattonut oikein hevosen muodoista mallia, eli sivukuvasta. Ja sit vähän niin hahmotellut niitä muotoja siitä. Ja sit mä oon aina tehnyt siitä kaavasta niin hevosen ja kattonut siitä keppihevosesta, että mitäs mun pitää nyt parantaa seuraavaan kaavaan. Sitten mä oon piirtänyt ne muutokset ja sitä mukaan oon tässä vuosien varrella kehittänyt ihan hyvän kaavan. Mutta tosiaan multa löytyy tutoriaali tähän, jos annan vähän enemmän vinkkejä. Sitten kaava-asiaan liittyen, niin mihin kaavaan on eniten tyytyväinen ja minkä kaavan ottaisin taas käyttöön. Mullahan on useampi kaava tällä hetkellä käytössä. Tietysti on niinku normikokoinen, sitten on toi pikkuponi ja miniponi. Ja sitten mulla on niinku normaalikokoisiin on useamman vuoden kaavoja, eli muistaakseni 2017-2023 kaavat löytyy tällä hetkellä käytöstä. Jotta mä en ole 24 kaavaa edes alkanut vielä kehittämään. Mutta sitten mulla on toki joitain vanhempia kaavoja. Mulla on vanhempien työnä vielä yksi vanha kaavakansi olemassa. Mutta en tiedä, että onko siellä sellaista kaavaa, minkä ottaisin niinku mieluusti käyttöön. Suunnitteletko tekeväsi realistisia keppareita tulevaisuudessa? Ja en suunnittele. Muutenkaan niinku realistiset kepparit jotenkin en ole ikinä tykännyt niistä. Että enemmän tykkään niinku näistä kangashepoista, jotta se ei ehkä ole sellainen mun juttu, ne realistiset kepparit. Sitten tuli pari tällaista samantyylistä kysymystä, eli jos sun pitäisi tehdä mulle joku random keppari, niin mikä se olisi ja mitä sille tulisi mukaan, että saisit päättää sen ihan itse. Sitten toinen samanlainen kysymys oli, että saat päättää millaisen keppihevosen teet mulle plus tavarat, mitä maksaisi. Niin tässä puhutaan sellaista vapaat kädet tilarista, eli tilaaja antaa periaatteessa mulle vapaat kädet, että voin tehdä sellaisen hepan mitä haluan. Mutta yleensä tässäkin mä kysyn, jotta onko toiveena niin kuin miniponi, pikkuponi kautta varsa tai sitten normikokoinen. Ja sitten mä voin vähän kysyä, että onko toivetta, että mikä kangas ja sitten, että esimerkiksi mitkä värit on ok, mistä väreistä sä et tykkää. Ja että tietysti haluatko yksi väristä kirjavaa vai jotain niin kuin kuviota. Ja sitten niin kuin sen pohjalta määritän hinnan. Kuitenkin haluan vähän tietää, että millaisesta se tilaaja niin tykkää. Ja sitten sama näiden varusteiden kanssa, että kyselen vähän esimerkiksi, että haluatko tosi koristeltua tai hyvin yksinkertaisia. Ja ihan tietysti kysyn niin hintahaarukkaa, että olisiko se niin jotain 100 vai 150 ja 200, mikä olisi tavallaan niin se raja sille, mitä se tilaaja on valmis maksaa. Niin sen perusteella niin nämä toki miniponit ja varsat on sitten halvempia. Mutta aina näissä niin vapaat kädet tilauksissa kuitenkin juttelen sen tilaajan kanssa, että
siitä hepasta kuitenkin tulisi sellainen, mitä se tilaaja niin tykkäisi sitten käyttää. Jotta mä en sitten vahingossa tee sellaista niin sen inhokiheppaa. Jotta vähän kuitenkin pitää keskustella. Ja varsinkin kysyä siitä, että minkä hintaista suunnilleen. Ootko ikinä tehnyt vuonohevosvarsakepparia? Itse asiassa nyt en ole varma. Miniponivuoneksia mä oon tehnyt ja normikokoisia. Mutta ei ainakaan äkkiseltään tule mieleen, että olisin tehnyt niinku varsakokosta. Mitä käytät tummennuksien tekoon? Mä käytän tollaisia tusseja, brushmarkkereita yleensä, mutta mulla on vielä joitain pro-markkereita. Ja mut löytyy myös tummennusten tekoon tutoriaali, linkkaan sen tonne videon ylös ja sitten tonne videon alle kuvaukseen. Elikkä siinä videolla ihan näytän, että miten mä teen tummennukset ja vähän kerron tarkemmin niinku niistä materiaalista, mitä mä käytän siihen. Miten saat sun hepoista aina suoria? Mulla ei ole ikinä ollut silleen mitään ongelmaa, että mulla tulisi vinoja heppoja. Toki alkuvaiheessa kun harjoittelin ja ehkä ei ollut niin kärsivällinen hevosten tekemisessä, vähän tekin ne silleen nopeasti, niin silloin saattoi tulla vinoja. Mutta mä en muistaakseni tilareit vielä silloin tehnyt, että lähinnä itselle. Suorien heppojen tekemisessä harjoittelu ja kärsivällisyys. Ja sit ihan tällaisia niin perustavanlaatuisia juttuja, että katot, että ne sivupallot on tismalleen samankokoiset ja muotoiset. Ja sitten, että keskipala on suora, että se ei ole semmoinen niin aalto oleva se reuna, vaan että se olisi niin suora molemmilta puolilta. Ja sitten jos sä teet suullisen hevosen, niin mittaat sen, että se suu on molemmilta puolilta samassa kohdassa ja saman pituinen. Ja sitten myös yksi juttu, mikä vaikuttaa hevosen suoruuteen tosi paljon, on täyttö. Eli kannattaa käyttää sellaista hyvää vanua, laadukasta vanua. Itse mä tykkään käyttää sellaista vähän niin karkeampaa vanua, jotta ei sellaista, niin kuin, joka on tosi pieninä paloina, tosi pehmeitä, jotta se ei niin kuin, pidä ihan niin hyvin muotoa. Ja kansi täyttää se hevonen silleen, niin kuin, aika täyteen. Ei nyt niin, että saumat venyy, mutta jos sinne jää niin kuin, tyhjiä kohtia tai se on vajaa, niin sit se helposti saattaa mennä sille vinoon. Eli täyttö on yksi asia, joka oikeasti vaikuttaa tosi paljon siihen, että onko hevonen suora. Eli täyttö on semmoinen niin kuin taitolaji, että kaikki ei todellakaan osaa sitä. Se vaatii ihan tosi paljon harjoittelua. Niin kuin ensimmäiset ehkä 5 vuotta, kun mä tein heppoja, niin en mäkään osannut täyttää kunnolla. Ja sitten saattoi olla, että jotkut hepat meni niin kuin vinoon tai suu meni vinoon sen täytön takia. Jotta periaatteessa se koko hevosen tekoprosessi vaikuttaa siihen hevosen suoruuteen. Ja se vaatii tosi paljon harjoittelua, varsinkin se täyttö. Ja tietysti sitten jos niin kuin ihan ompelusta lähdetään, niin tosiaan se keskipala pitää kiinnittää samoihin kohtiin molemmilta puolilta, eli tismalle vastakkaisiin kohtiin. Mä en nyt tiedä, onko tästä hyvä näyttää, mutta tästä nyt nähdään, että tämä on suora kaveri. Joten esimerkiksi hyvä on katsoa tällaista tavallaan kulmakohdista, eli jotta niin kuin näissä kohdissa ja sitten vaikka täällä otsa, leuka, jotta ne on niinku tismalleen vastakkaisilla puolilla, kun sä ompelet sitä. Sitten on taas tällainen, että kauanko sulla kestää kepparin tekeminen, kauan teet tosi isoa kepparia ja nopein aika tunneissa ja päivissä, missä oot tehnyt kokonaisen kepparin. No niin, kamerasta loppu taas akku, yllätys yllätys. Menetin jonkun ehkä 3 minuuttia materiaalia, mutta sain ehkä kiinni siitä, mitä olin sanomassa. Elikkä puhuttiin tosta kauanko mulla menee hepan tekemiseen, niin jos puhutaan ihan niinku normikokoisesta hevosesta, eli niin sanotusta isosta kepparista, niin mulla menee noin 3-6 tuntia yhden hepan tekemiseen. Ja mä yleensä en tee silleen yhteen pötköön yhtä hevosta, että tälläkin hetkellä mulla on niinku 2 hevosta työn alla. Että yleensä edistän useampaa hevosta kerrallaan, mutta jos silleen oikein nopeasti nykyään teen tilarin, niin ehkä joku 2 päivää voi mennä. Mutta se on aika harvinaista, että silleen vaan ahkeroon yhtä heppaa. Mä oon yhden kerran tehnyt kepparin ihan niinku yhteen pötköön. Silloin kun vielä ratsastin keppareilla, niin mä tein itselleni snean. Mä tein sen yhdessä illassa. Olisiko se mennyt joku 5-6 tuntia ehkä, vaikka se olikin sellainen upotettu kirjava. Niin se on sellainen oikeastaan ainut hevonen, jonka mä oon tehnyt niinku periaatteessa yhdeltä istumalta. Toki mä nyt tyyliin kävin ulkona ja söin siinä välissä, mutta snea on ehkä se ainut heppa, jonka mä oon tehnyt sille yhteen pötköön. Ja sitten joskus tilataan niin kuin tavallaan kustomikokoisia heppoja, eli multa voi ostaa isomman hevosen kuin mitä noi mun nykyiset niin kuin valmiit kaavat on. Niin tietysti siihen nyt menee vähän enemmän aikaa, kun se hevonen on isompi. Eli sitten olisi joku niin kuin tosi simppeli hevonen, joku 4 tuntia, kun niin kuin ihan normikeppari olisi tosi simppeli 3 tuntia suunnilleen tai 3,5 ehkä. Ja viimeinen näihin keppareiden tekemiseen liittyvä kysymys on, että miten osaat tehdä noin hienoja keppareita ja varusteita? Niin vastaus tähän on, että harjoittelemalla. Mulla on tosiaan vuosien kokemus heppojen ja varusteiden tekemisestä. Jo tähänkin pätee, että kukaan ei ole mestari syntyessään. Eli tosi paljon vaan harjoittelua. Ja sitten se, että niin kuin tavallaan oppii virheistään. Eli jokaisesta hevosesta ja varusteesta katsoo, että mitä mun nyt niin kuin seuraavan heppaan pitää parantaa.
tai miten mä voisin tehdä tämän varusteen jotenkin niin kuin kestävämmin tai paremmin tai nopeammin tai jotain tällaista. Että koittaa niin kuin kehittää sitä omaa käsialaa koko ajan. Ja sanomattakin selvää, että mullakin on vielä kehittymisen varaa. Sitten on tosiaan nämä muut keppariaiheiset, eli täällä on aika paljon niin kuin mun harrastukseen liittyviä kysymyksiä. Eli kuinka kauan olet harrastanut keppareita? Mä laskisin sen silleen, että mä oon niin harrastanut kunnolla 2005 vuodesta lähtien. Silloin mulla oli jo muutama kaupan keppari ja mä perustin silloin 2005 tallin. Siitä lähtien niin ratsastin silleen aktiivisesti ja hoidin heppoja ja tein laitumia, karsinoita ja kaikkea tällaista. Sitten on taas tällainen useampi samantyyppinen kysymys. Eli miten päädyit harrastamaan keppareita? Mistä sun into keppareihin lähti? Miten ja milloin sait idean aloittaa keppihevoset? No tuossa edellisessä kysymyksessä vähän jo vastasinkin, että milloin, eli 2005 on semmoinen, niin kuin, milloin perustin tallin ensimmäisen kerran ja voi sanoa, että niin kuin, harrastin keppareita. Ja mistä sain idean aloittaa kepparit? No mä olin pienenä aika silleen niin kuin heppofani kaikin puolin. Ja no kepparit nyt vähän liittyy hevosiin. Ja ehkä niin kuin, isoin innostus lähti siitä, kun mä sain 5-vuotiaana silloin mun kaverilta lahjaksi kaupan kepparin. Ja sitten sain siinä niin kuin, sen ja seuraavan vuoden aikana lisää kaupan keppareita ja sitten tosiaan perustin sen tallin. Niin ehkä siitä, jonka mä sain niinku lahjaksi, niin siitä lähti sellainen isompi innostus, kun mulla oli ennen sitä ollut vaan se puukeppari. Niin nyt oli vähän sellainen hienompi kaupan keppari. Niin siitä sitten innostuin. Mikä on parasta keppareissa? Ja vastaus on edelleen, että se monipuolisuus. Eli tässä on käsityöpuoli, sä voit tehdä hevosia, varusteita tai muita keppareihin liittyviä juttuja. Sitten tietysti tavallaan se liikunnallinen puoli, ratsastaminen, voit kilpailla. Sitten se niin kuin sosiaalinen puoli, sellainen niin kuin yhteisöllisyys oli etenkin silloin, kun harrastin aktiivisesti. Ja sitten myös yksi tietysti, että tästä voi tehdä itselleen työn, eli voit tienata tällä rahaa. Ja että niin kuin tosi monipuolinen harrastus. Kuka on sun kaikkien aikojen lemppari-keppari? Ja mun vanhemmat seuraajat ei varmaan ylläty, kun vastaan, että Jupi. Se on siitä lähtien, kun Jupi tehtiin, niin se on siitä lähtien ollut sama vastaus ja se on edelleen. Tulee varmaan aina olemaan. Lempisuitsimalli. Lempisuitsimalli on varmaan tälläkin hetkellä Hakkamoore. Jos oot mennyt keppareilla itse joskus, niin mikä on sun esteennätys? Mun esteennätys on 130 senttiä. Mä hyppäsin sen joskus mun kavereiden työnä, joskus kesällä. En muista minä vuonna, mutta Jupilla. Onko sulle sattunut mitään keppareilla, että sun pitää lähteä sairaalaan? Ja ei ole sattunut. Sellainen pahin juttu, mitä mulla keppareilla on tapahtunut, niin oli se, kun mulla nyrjähti se nilkka tosi pahasti. Mä kerroin tästä ja muista tällaista pahoista tapaturmista. Pahimmat epäonnistumiset keppihevosilla storytimella. Voin sen kanssa linkata tonne videon alle, niin voitte sieltä käydä vähän kuuntelemassa, että mitä mulla on tapahtunut. Seuraavaksi, mikä on sun noloin keppihevosiin liittyvä asia? Onko sulle käynyt mitään noloa keppareihin liittyen? Ja mä oon vähän sellainen ihminen, että mä en tiedä, osaa hävetä, eikä mua niinku nolota oikeastaan ikinä. Ei ole mitään sellaista, että niinku tähän päivään asti vielä miettisin, että hitsi, olipa se nolotilanne. Mutta voisi ehkä sanoa, että joku kun on kaatunut kepparilla ihmisten edessä, niin kuin esimerkiksi leireillä vetänyt kunnon lipat, niin varmaan joku sellainen. Mikä on sun kallein ja halvin keppihevonen, minkä oot ostanut? Halvin on ilmainen, mutta vitosella oon ostanut, vai olisiko peräti 4 euroa ollut joku heppa. Ne on aika pitkälti ollut silloin, kun keppariharrastus oli niin kuin tosi pieni ja uusi harrastus. Ja nyt tietysti näitä kunnostusheppoja kanssa ostaa jollain vitosella yleensä. Ja kallein on varmaan ollut tiikeri. Olisiko se maksanut jotain 50, jota sekin oli tosi kallis silloin. Nykyään jos saat 50 niin kuin normikokoisen ison hevosen, niin se on aika iso voitto. Mutta siis toki keppihevosten ulkonäkö on kehittynyt ihan huimasti ja ne on paljon suositumpia nykyään kuin ennen. Mikä oli sun vanhoista omista myydyistä keppareista kallein? Elikkä hevonen, joka on asunut mun tallissa ja on sitten myynyt sen. Voisin veikata, että ehkä rele, tai en kyllä muista, että olisiko se ollut jotain 90-100 ehkä. Noilla main kuitenkin on kallein heppä, joka mun tallissa asui, jonka on myynyt, ja se on ehkä rele. Ja mikäli en ole ihan väärässä, niin se oli Kuuvarjon tekemä. MP1-10 se, että autat muita alkuun keppareissa, täyskymppi. Mun mielestä on ihan tosi mahtavaa, että mä voin auttaa muita keppariharrastajia. Musta on aina tosi kiva kuulla, että oon auttanut joitain alkuun tai jotkut on mun takia aloittanut kepparit tai jotain muuta tällaista. Joku on oppinut tekemään jonkun tietyn varusteen mun tutoriaalin avulla tai jotain. Mun mielestä se on ihan tosi mahtavaa. Onko joku sun keppihevonen varsunut?
Ja kyllä on. Ainakin tekiila on varsunut ja saattaa olla, että myös joku muu keppari on, mutta tekiila ainakin on varsunut ainakin kerran, jos ei jopa kahdesti. Sitten viimeinen tällainen keppariaihe, niin kysymys on oritamma vai ruunakepparit? Sanoisin, että orit. Tavallaan ne kuvitteelliset luonteet, mitä mä oon mun orikeppareille silloin tehnyt, niin ne on ollut silleen niin kuin, jotenkin silleen itselle mieluisempia kuin sitten niin kuin ne tammat. Sitten on tosiaan muutamat tällaiset niin kuin YouTube, Instagram tai muut somet, nettisivuaiheiset kysymykset. Laitoin ne tähän ihan omakseen. Niin on jonkunnäköinen rakenne tällä videolla. Ja yksi tosi yleinen kysymys ihan tämän Q&A:n ulkopuolellakin on, että voitko tehdä videon, missä näytät, miten tehdään tätä tai tuota, keppihevoselle silmät tai sieraimet, keppihevonen, tämä tai tuo varuste tai ihan mitä tahansa muuta. Niin vastaus on, että kyllä, ilman muuta voin tehdä. Jättäkää aina näitä kommentteja tonne alas, jos teillä on mitään ehdotuksia, että mitä tutoriaaleja esimerkiksi haluaisitte nähdä. Jos mä en ole tosi niin kuin hiljattain tehnyt sit tutoriaalia, niin mä voin tehdä vaikka uuden tutoriaalin jostain. Tai sitten ihan niin kuin jostain uudesta varusteesta, mitä mä en ole vielä näyttänyt. Ja koko ajan pyrin tekemään tutoriaaleja lisää. Tässä nyt tulee pikkusen taukoa, ja tulee muita videoita nyt tässä niin kuin tutoriaalejen välissä, kun mulla on tässä aika paljon muutakin kuvattavaa tällä hetkellä. Mutta tosiaan teen jatkossakin lisää tutoriaaleja ja ylipäätään jos teillä on jotain muita videoehdotuksia, niin ilman muuta jättäkää niitä minkä tahansa videon kommenttikenttään. Heti kun teille tulee joku idea, niin kertokaa se mulle. Voitko joskus kuvata My Dayn Instagram-storiin? Ja voi olla, että kuvaan. Mä en ole vielä tainnut kertaakaan kuvata niin kuin Instagram-storeihin My Daytä. Paljonko rahaa saan vuosittain mun kepparikaupasta, eli niin kuin myynti- ja tilausjutuista. Mä joskus pidin tosi tarkkaa kirjaa siitä. Silloin puhuttiin ehkä jostain 3–5 tonnista. Nyt toki on niinku kirjannut ylös, mutta en ole silleen tarkemmin laskenut. Mutta nyt tänä vuonna mä aloin niinku kirjaamaan ihan jokaisen tulon ja menon niinku keppareihin liittyen ylös. Jotta siis puhutaan kuitenkin tonneista. Ja tää pitää ajatella silleen, että mun pitää niistä mun tuloista, mitä mä tienaan, niin vähentää menot. Eli mitä mulla menee kankaisiin ja muihin materiaaleihin rahaa. Jotta kuitenkin ihan hyvin tienaan tällä. Jotta muuten mä olisin varmaan palkkatöissä, jos en niin kuin elättäisi tällä itseäni. Mistä aloitit tubettajaksi? Ja mä en ikinä päättänyt alkaa tubettajaksi, jotta silloin 2014–2016 keppariblogit oli tosi isossa suosiossa. Mullakin oli keppariblogi, siellä oli satoja lukijoita. Ja jostain tuli se, että tykkäsin ihan kuvailla jotain videoita, niin kuin vaikka ratsastusvideoita, jostain Nesterodasta tai jotain. Niin latasin niitä sinne blogiin silloin. Mutta sinne blogiin sai ladattua vaan maksimissaan 2 minuutin mittaisen videon, niin sitten kun mut pyydettiin, että voiko tehdä videolle niin vaikka jonkun tallipäivän tai jonkun pidemmän ratsastusvideon, niin mun oli sitten pakko ladata ne niin YouTubeen, koska mä en tosiaan saanut sinne jotain 10 minuutin videot sinne blogiin. Ja sitten niin YouTubesta upotin ja jaoin sen sinne blogiin. Mutta tosiaan, olisiko johonkin 2017 vuoteen asti ehkä tein niin YouTubeen videoita pelkästään sen blogin takia. Ja sitten aloin pikkuhiljaa tein jotain ihan yksittäisiä tallin siivous, tallipäivää, tällaista niin kuin ihan jo YouTuben puolellekin. Ja siinä kohtaa, kun mulla oli 10 000 tilaajaa YouTubessa, mä olin tehnyt ehkä 3 videota pelkästään YouTuben takia. Niin siinä kohtaa mulla on niin kuin pakko todeta, että okei, ehkä mä olen oikeasti tässä kohtaa YouTubettaja, ehkä mun pitäisi panostaa myös tähän YouTubeen. Jotta sille ei musta tehtiin tubettaja. Mä en ikinä itse niinku päättänyt, että musta tulee tubettaja. Toki mä sen jälkeen päätin, että joo, mä haluan olla tubettaja ja näin. Ja jatkaa tätä hommaa. Mutta joo, ei ollut sellaista ideaa, että hei, mä haluan ryhtyä tubettajaksi, vaan että minkäs mä nyt lataan näitä videoita, jonkun 5 minuutin videon, kun en mä voi ladata sitten blogiin, niin YouTube oli ainoa vaihtoehto ja sinne sitten latailin niitä. Mistä sun kanavan nimi tulee? No, mun kanavan nimi on sama kuin mun niin kun, tän keppihevos. Ei voi sanoa vielä yrityksen nimi, kun ei ole yritystä, mutta sama kuin mun tavallaan keppihevostallin nimi ja nimi, jonka alla mä siis teen keppihevosia, eli Siaro Hobby Horses. Ennen mun kanavan nimi oli KHT Siaro, eli keppihevostalli Siaro, mutta tein siitä vähän sellaisen kansainvälisemmän. Mikä on sun nettisivu? Niin nettisivu, josta löydät siis tilaushevoset, myyntihevoset ja siis muutkin tällaiset myytävät, on Siaro Hobby Horses. Linkki löytyy jokaisen videon kuvauksesta ja Googlestakin se pitäisi löytyä ihan ensimmäisen hakuvaihtoehtoina, mutta osoite on siarohobbyhorses.blogspot.com.
Ja sitten tää mun keppihevosblogi, Kohotes Jaron elämää, josta myös pääsee sinne myynti- ja tilaussivulle, niin nykyään julkaisen sinne tosiaan pelkästään niin valmistuneista hepoista kuvia ja joskus jotain kuulumisia. Niin se on tosiaan Kohotes Jaron elämää, eli kohotesjaronelamaa.blogspot.com, ja siihenkin linkki löytyy jokaisen videon kuvauksesta. Sitten tulisi tällaisia muita kysymyksiä, eli ei-keppihevosiin liittyviä kysymyksiä. Ensimmäisenä on tietysti kuinka vanha oot kautta minkä ikäinen oot, niin mä oon tällä hetkellä 24, mä täytän kesäkuussa 25, eli mä oon syntynyt 99. Oletko harrastanut ratsastusta? Ja kyllä, oon harrastanut ratsastusta ja muutenkin hevosia joku noin 9 vuotta yhteensä. En oo enää moneen vuoteen, että olisinko 2019 käynyt viimeisen kerran ratsastamassa. Onko sulla tällä hetkellä jotain lemmikkiä? Ja kyllä on. Me haettiin tuossa viime viikolta mun vanhemmilta lissu meille tänne niin sanotusti viettää eläkepäiviä. Muutettiin tosiaan tänne Laihialle, niin meillä on nyt vähän isompi asunto ja tänne sai ottaa lemmikin. Niin haluttiin sitten kissa ja päädyttiin ottaa lissu. Voin tähän laittaa vähän videota siitä. Mitä harrastan? Mulla ei sinänsä ole mitään harrastuksia. Jos nyt nämä keppihevoset voi harrastukseksi vielä sanoa, tää on enemmän kyllä mulle työ tällä hetkellä. Mutta keppihevoset ja no sit voisiko sanoa, että niinku tietokoneella pelaaminen. Tykkäätkö reissata kautta matkustaa? Kyllä ihan. Nyt parina viime vuonna ei ole ihan hirveästi tullutkaan reissattua. Sitten kysymys oikealta hepoilta. Kumpi, tammat vai ruunat? Ja sanoisin ruunat, jotta jotenkin on sillä aina ollut mukavampi itselle. Katotko jotain tubettajia? Ketä? Onko sulla lempitubettajaa? Mä katon aika paljonkin tubettajia. Yksi sellainen, mitä kaikkein eniten tulee katsottua, on Lady Ranger Gamer, eli tekee lähinnä hevospeleistä pelivideoita ja muutenkin tällaisia niin pelikanavia hevospeleihin liittyen aika paljon, Star Stable-kanavia, Wild Horse Islands-kanavia ja sitten joitain tällaisia käsityökanavia, esimerkiksi crochet eli virkkauskanavia on joitain nyt alkanut tässä seurailemaan ja tosiaan aika monta tubettajaa seuraan. Silleen suomalaisia tubettajia en taida tällä hetkellä juuri yhtään seurata, mutta englanninkielisiä kyllä. Sitten on aika lailla loppuun tällaisia lempparikysymyksiä. Ensimmäisenä on lempimusiikkityyli, artisti ja biisi. Varmaan metalli on lempimusiikkityyli. Lempibändejä nyt ehkä Two Times Terror, Turmion kätilöt, lempibiisi. Siihen en osaa kyllä vastata, että on monta hyvää biisiä mitä kuuntelen, ei ole sellaista yhtä lempparia. Eli joo, kuuntelen metallimusiikkia. Siitä on aika lailla ehkä viimeiset 3-4 vuotta tullut kuunneltua. Mikä on sun lempiväri? Ehkä vaaleanpunainen, niin kuin tää mun paita. Mikä on sun lempihepparotu? No oikeallakin hepoilla, niin kuin kepparilla, varmaan ratsupanit. Mikä on sun lempipeli? Tällä hetkellä ehkä Wild Horse Islands. Ja no tietysti sitten Star Stable Online. Sitä ei ole taas pari viikkoa tullut hirveästi pelailtua, mutta ne on ne 2 peliä, joita mä kaikkein eniten pelaan. Mutta myös muita lemppareita on sitten Redemption 2, Planet Zoo. Mikä on sun lempiruoka, juoma ja herkut? Lempiruoka on ehkä joku oikein hyvä pihvi. Lempijuoma, taidan vastata tähän, että maito. Aika paljon juon toki vettä ja mehua tässä päivien aikana, mutta ehkä sille mieluisin on kuitenkin maito. Toki nyt en silleen tossa työskennellessä juo maitoa, mutta maito tai sitten joku ihan täysmehu, johon ei ole lisätty sokeria. Ja senkin mä yleensä loimennan vedellä nykyään. Musta on ehkä tullut vähän vanha. Ja lempiherkut. Sinänsä herkkuja aika vähän nykyään syö, mutta ehkä jotkut chipsit. Mikä on sun lempikirja? Ja mä oon aika vähän elämäni aikana kuitenkin lukenut kirjoja, vaikka mulla oli lapsena joku 400 kirjan kokoelma, lähinnä heppakirjoja. Tällaiset tavallaan jännittävämmät heppakirjat. En nyt tarkalleen enää muista, että mikä olisi sellainen lemppari, mutta Petohevoseksi on yksi. Ei mitään tietoa, kuka oli kirjailija, mutta sen niminen ainakin muistaakseni on ihan hyvä. Lempiasia talvessa. Hienot maisemat, ainakin välillä. Mä en tykkää yhtään talvesta. Ainut positiivinen asia on, jos aurinko paistaa ja jossain on hienot maisemat. Se on ainut positiivinen asia talvessa. Onko sulla siskoja? Ei ole siskoja, mutta veli on. Lempielokuva? Hyvä kysymys. En muista milloin olisin viimeksi kattonut mitään elokuvia. Ehkä lempielokuva, tavallaan sarja, on Fast and Furious. Sitten on tähän tosi random kysymys. Mitkä on sun lempivaatteet, jotka puet päälle ulos tai jos olet sisällä? No ihan kotona, jos mun ei tarvi mennä mihinkään tai tänne ei ole tulossa ketään, niin ehkä kolitshousut, villasukat, sitten joku huppari. Ja sitten jos pitää ihan ihmisten ilmoille mennä kauppaan tai johonkin kylään, niin no talvella mä oon käyttänyt aika paljon villapaitoja.
Ja sitten tietysti farkut. No farkut mulla on aina ihmisten ilmoillaan jalassa. Ja kesällä sitten joku siisti paita tai tiepaita. Mutta on sellainen niin kuin mukavuuden haluinen, että mieluusti jotkut rennot housut ja sitten huppari yleensä kotona. Ja siinä olikin meidän kysymykset tällä erää. Kiitos kaikille, jotka lähetti kysymyksiä. Mä pyrin kaikki kirjoittamaan ylös, mutta anteeksi, jos meni joitain ohitte. Aina, jos teillä on jotain kysyttävää, niin voitte tulla videon kommenteissa kysyä. Mä pyrin vastailemaan jokaiseen kysymykseen ja muihinkin kommentteihin, mitä tulee. Elikkä ei ole ainoastaan näihin Q&A-videoihin rajoitettu nuo kysymykset. Ja kiitos, jos jaksoit nyt katsoa tänne loppuun asti. Tää voi olla vähän pitkä video, koska noita kysymyksiä oli aika paljon. Ja tuntuu, että välillä on hirveän pitkiä vastauksia, vaikka voisin vastata vain hyvin yksinkertaisesti. Mutta ehkä mä haluan, jotta tää ei ole vaan sellainen, että kyllä, ei, joo, ei video, jotta vähän tarkennan myös sitten noita mun vastauksia. Mutta joo, jättäkää ihmeessä tykkäys. Ja jos on jotain jatkokysymyksiä, niin kysykää tuolla kommenttikentässä. Tai jos on muuta kommentoitavaa, niin kommentoikaa. Ja muistakaa tilata kanava. Mutta eipä nyt lätistä enää tähän videon loppuun sen enempää. Kiitos vielä katsomisesta ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Siihen saakka. Moi moi!